Moikka! Testataan puskaparkki. Lilmersonin uimaranta Hangossa. Parkkipaikka löytyy Soratien päädystä. Nääs vähän kattelee. Sellainen parkkipaikka. Leiriytyminen kielletty. Täältä löytyy kuntoportaat, kuntosalilaitteet, voimistelutelineet, frisbeegolfratoja ja hienoa luontoa. Siinä voi vaikka ihailla auringonlaskua. Lisäksi löytyy hieno ranta. Pukukoppi, pajamajakin näytti olevan parkkipaikalla. Tuolla on hyppytorni parkkipaikka. Hieno paikka ja täällä sai nukkua yön rauhassa. Kannattaa käydä kattoo.